Moro. Taas lähdetään karavaanarina reissuun ja te ajateltiin lähteä Hangon suuntaan tällä kertaa. Ja me ollaan Hangossa kyllä käyty muutama kerta kesällä, mutta ei tällä talvisaikaa ja ei varsinkaan autolla, että ollaan veneellä käyty vaan. Niin ajateltiin lähteä vähän katsomaan maisemia ja mitä sieltä löytyy. Jos oot uusi katsoja tälle kanavalle, niin laita kanava tilaukseen, niin näet kaikkea random puuhailua, mitä mä keksin tehdä. Että multa tulee aika paljon kaikkea karavaanarista, veneilyä ja sitten noita TC-itse-projekteja, mistä väännetään metallista tavaraa. Mut joo, lähdetään he katselemaan, mitä tuolla maailmalla näyttää. No niin, eka pysähdys tässä Dagmarin lähteellä Tammisaaressa ja käydään nyt käppäille, kun on niin hieno keli, että meillä on mikään kiire tonne Hankoon asti päästä ihan vielä, niin käydään vähän tepsuttelee tässä näin ja saada veri kiertää takapuolelle, ettei vaan pelkkää ajamista koko päivää. Mennään katsomaan, minkälainen tämä Dagmarin lähtö on näin talvisaikaa. Eli Dagmarin lähde liristää menemään tässä meidän jalkojen alla ja valuu mereen tonne noin rantaa mun selän takana. Ja täällä on kaiken maailman muistolaattaa sun muuta. On kyllä kaunis keli olla tällä ulkoilemassa. Meri tossa noin ja siinä on sitten keisarin pöytä. Siinä on penkki ja pöytä. Tollainen kivinen, isoista kivistä tehty. Tässä voisi pitää palaveria. Tästä on ihan kivat maisemat kylläkin. Tuolla näkyy merimerkki kaukaisuudessa. Sitten korkea alkaa tepustella takas autolle ja katsoa, että se on tallella ja sitten jatketaan matkaa. Nyt ollaan nähty ainakin osa tästä paikasta, niin tietää, että tällain hienolla kelillä tähän on ihan mukava pysähtyä. Mä katsoin, täällä olisi bajamajat tai ulkohuusit täällä mettässä ja sitten pääsin tuohon ovelle, niin tuossa seinässä on lappu, että nämä on väärän mallisia tänne ympäristöön, että nämä pitäisi olla suljetulla. Nämä on biokäymälät ja pitäisi olla suljetulla säiliöllä tällaisella alueella, kun ollaan lähellä lähdettä ja tosi rannassa. Niin käynyt pieni hupsista.
No niin, päästiin tuuliseen Hankoon ja auto seisoo tuossa parkissa meillä. Katsotaan, jäädäänkö puskaparkkiin tuohon noin vai siirrytäänkö johonkin vähemmän tuuliselle paikalle. Nyt käydään tuolla näköalatornissa kääntyy. Mulla on huppu päällä, kun on niin kylmä viima. Niin katsotaan, mitä löytyy. Aurinkokin koittaa pilkistää tuolta pilvien välistä. Ehkä tästä ihan hieno ilta tulee vielä. Tällain kun päivät pitkät täällä pihalla pyörii, niin alkaa jo tällain 3 aikaa tuntua, että no nyt vois mennäkin nukkumaan. Kaunis maisema, mutta ei täällä kyllä kauaa viihdy. Aika kylmä. Ja kylmä ja kirpeä tuuli. Siellä se kulki, ne odottaa matkaajia. Huomenta. Nyt ollaan nukuttu yö tässä Hangon keskustan kupeessa Kuningatarvuoren luontopolun, tai no, oliko tämä Kuningatarvuoren parkkipaikka. Ja paljon rakennustyömaata meneillään tällä kun on arkipäivä, niin tuossa menee jonkun verran liikennettä ohi tuonne rakennustyömaalle heti aamusta. Ei se haittaa mitään, kun herätyskello oli soimassa 5.20, niin arkihälytys oli päällä niin sanotusti. Nyt olisi tarkoitus mennä tuohon rakkauden polulle kasinon viereen, katselemaan vähän maisemia ehkä hiidenkirnuun ja jotain sodanaikaisia muistoja sieltä. Ja sitten en tiedä, mihin joudutaan sen jälkeen. Ehkä Tammisaari tai johonkin vastaavaa, että on tässä paikkoja, mitä tutkiskella ja katsella, kun tällainen vapaata ja säännöt on siedettävä ulkona. Mut joo, jatketaan matkaa. Mukavan näköistä maisemaa kyllä täällä, vaikka tällainen vähän niin kuin kevät-talvella ollaankin liikenteessä. Rauhallista ja kalastaja tuolla alhaalla. Liukasta on vähän välillä kyllä, että saa olla varovainen mihin astuu. Suhteellisen rauhallista täällä ulkona. Ei ole paljon ei tuuli puhise ja toi meri on aika rauhallinen tuossa taustalla. Jatketaan matkaa. Täällä on kaikkea jännää täällä rannassa. Tuollaisia vanhoja tykin bunkkereita. Ja tuolla on tuolla metsässä vähän taaempana on oikein bunkkeri. Mennään katsoa sitä. Täällähän on vaikka ja mitä. Bunkkeri ja toinen. Mennään tuonne sisään tuohon. Yllättävän hyvin säilynyt.
Täällä on tähystysreijät sitten. Tarkennus ei oikein taha löytää tuota maisemaa. Tulee vähän tällaisia lostin fiiliksiä, kun löytyy tällaisia kaivonkansia rannalla. Keskellä ei mitään. Tollainen konekivääripesäkin löytyy, mutta tuossa on tuossa suuaukossa niin paljon vettä, että mulla ei ole mitään asiaa tällainen trekking kengissä mennä. Et jos olisi kumisaappaat ollut, niin olisi voinut mennä. Mutta nyt jää kyllä kattomatta sisälle. Sellainen oli rakkauden polku ja korpit muistaa meitä. Nyt lähdetäänkin sitten eteenpäin tästä näin jatkamaan matkaa ja ehkä sitten päädytään ehkä Tammisaareen tai johonkin. Asuntoauto on aika likainen tuossa takana, että täytyy käydä vielä pesulla, kun pääsee kotiin. Mut joo, katsotaan mihin päädytään. No niin, nyt ollaan, hei, kasvot kiitos. No niin, nyt ollaan takaisin Tammisaaren puolella, tai no Raaseporin kunnan puolella, mutta tästä Tammisaaresta tultiin tähän samaan paikkaan, missä käytiin eilenkin. Pysähtyy ja lähdetään kävelemään katsoa toi meiltä ja katsomatta osa tuosta Vitsandin krimisodan aikaisia linnoituksia mennään katsoa, jos siellä olisi jotain kivaa. Oli hintsusti haastavaa päästä tuolta noin polkuun pitkin, kun on vettä vaan koko polku. Ihan märkää. Mutta nyt onneksi alkaa tämä polku nousee ylös mettään, niin päästään kuivia. No ei me pitkälle päästy. Nyt alkaa polku olla niin pahan näköinen, että ei parane koittaa mennä. Et mulla on lyhytvartiset trekkingkengät jalassa, niin ei ole varaa mennä tuonne mettänkään puolelle tarpomaan, niin kengät täynnä lunta. Et 500 metriä päästiin 1,5 kilometristä, niin tuossa on joku koira käynyt vähän uimassa, aikaisempi kävijä, niin lähdetään takaisin päin. Tai käydään vaikka tuossa Kjellvikenissä katsoa uudemman kerran toisin silmin, jos näkyisi jotain, mitä ei huomannut ekalla kerralla. Huhhuh. Aika pitkä reissu tuli loppujen lopuksi, kun koitettiin väistää kaikkia noita märkiä takas tullessa. Ja oli liukkaita kallioita sun muuta. Mut joo, tällainen iltapäiväretki tällä kertaa. Ja nyt lähdetään sitten, laitetaan itsemme tonne vaunuun ja varmaan keittää iltapäivä tee. Ja miettii, että jäädäänkö tähän yöksi. Tässä olisi rauhallista ja hiljaista kyllä. Tässä olisi ihan hyvä paikka yöpyy. Ja huomenna sitten varmaan koti kutsuu, koska ne on luvannut loppuviikoksi aika heikkoa keliä. Niin sitä täytyy vähän kelin mukaan näitä retkiä suunnitella. Katsotaan, missä ollaan huomenna aamuna. Ja kuinka paljon tää kamera nyt heiluu tässä. Ei oo vakaajaa nytten mukana. Aha, täällä on lisää väkeä. Autot vaihtuu. Noniin. No, me hypätään suunnittelupöydän ääreen ja
Katsotaan, jäädäkö tää illaksi yöksi. Siihen me jäätiin sitten yöksi siihen Dagmarin lähteen parkkipaikalle. Ja nyt ollaan turvallisesti kotona, kun tuli vähän nopea lähtö aamulla, kun ruvettiin katsoa ikkunasta, että jaa, toi jäinen tie tossa ja alkoi tulla lunta päälle. Niin se oli saman tien, kun aamupala oli syöty, mä hyppäsin ratin takia ja totesin, no niin, nyt verhot auki ja lähdetään. Et päästiin sieltä pois, kun se oli se. Tosiaan se tie sinne oli vähän sellainen jäinen ja rupesi tulemaan lunta päälle, niin päästiin pois. Tämä oli tällä kertaa tällainen reissu, ja jos vielä katsot videon, niin laita kanava tilaukseen ja videolle peukkuun, niin sä näet näitä jatkossa lisää ja saat ilmoituksen aina, kun tulee uusi video. Se on moro!